Hyvää huomenta Suomi. Olen Neil Fredriksson, Matrix 42 toimitusjohtaja ja haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi meidän kesäkauden avajaiswebinaariin. Kieli on suomi, mutta laitettiin kuitenkin otsikko englanniksi. En ole ihan varma miksi, mutta laitettiin Navigating the New Realities with Matrix 42. Käytännössä tullaan puhumaan eurooppalaisen softan merkityksestä, eurooppalaisen teknologian merkityksestä, mitä tekoäly tarkoittaa ja erityisesti palveluhallinnan kontekstissa. Meillä on muutamia erittäin loistavia panelisteja täällä. Esittelen heidät tuossa hetken päästä pienen intron jälkeen. Mä haluaisin aloittaa kuitenkin tarinalla siitä, miten me päädyttiin tämmöisen eurooppalaisen aiheen ympärille. Ja mä näytän teille kuvan. Hyvä. Kuva on tässä ja mun ensimmäinen kysymys on, kuka ihmeessä on Holger Schmidt? No Holger Schmidt on saksalainen professori, joka on jo useamman vuoden ajan koostanut vuosittain tämmöisen yhteenvedon maailman top 100 digiplatformeista. Törmäsin itse ensimmäistä kertaa tähän kuvaan vuonna 2020, kun valmistauduttiin silloisen Effecten ensimmäiseen Digitalize and Automate -asiakastapahtumaan. Ja silloin mietittiin paljon sitä, että mikä meidän rooli on kilpailukentässä, missä on tosi paljon toimijoita muualta, lähinnä Amerikan maalta. Ja kun mä näen tämän kuvan ensimmäistä kertaa, niin ajattelin silloin, että oho, että jotenkin olin ajatellut, että varmaan suurin piirtein näin se menee, mutta oli silti aika huima, kuinka iso tämä epäsuhta on. Ja itse asiassa silloin nämä prosentit oli pikkasen eri. Silloin 5 vuotta sitten Amerikka oli 80, Eurooppa oli vähän enemmän ja Aasia vähän enemmän, mutta niin kuin huomaatte, niin tämä Amerikan dominanssi näissä digiplatformeissa on aika huomattava. Ei ole 100%, mutta kuitenkin 86. No mun mielestä tämä on väärin. Tämä ei ole oikein, tämä on väärin. Se ei sinällään tarkoita, että amerikkalaiset kollegat tai aasialaiset kollegat tekisivät mitään väärää, että hienoja innovaatioita. Sinä käytät, minä käytän, kaikki Googlet ja Microsoftit ja muut. Hienoa teknologiaa, mitä on siellä kehitetty ja keksitty. Mutta pitkällä aikavälillä, jos me jätetään tämä tilanne tällaiseksi, en usko, että Euroopan tulevaisuus on kovin valoisa. Käytännössä meidän elämät, bisnekset, ihmissuhteet, kaikki pyörii tänä päivänä. Ei vain palveluhallinnan prosessit, mutta käytännössä koko meidän elämä pyörii näillä platformeilla. Jos ajatellaan, että Euroopassa on karkeasti 10% maailman väestöstä ja maailman taloudesta ollaan ehkä siinä 15-20% tasolla, niin se, että me osallistutaan tähän digitaalisen infrastruktuurin rakentamiseen 2%, niin eihän se ole oikein. Ja mun mielestä se on meidän tehtävä muuttaa tämä, että en itse sillä tavalla usko hirveästi vastakkainasetteluihin ja boikotteihin, ja mun mielestä meidän vaan pitää tehdä enemmän Euroopasta käsin, ja nyt sitten takaisin tavallaan tähän päivään, niin tämä oli sitten syy, minkä takia Effectellä aikanaan lähdettiin ajattelemaan, että hei, me rakennetaan nyt tässä palveluhallinnan alalla vahva eurooppalainen vaihtoehto. Ja sitä tehtiin useamman vuoden ajan. Mitä tapahtui sitten viime vuonna, olikin mielenkiintoista. Eli meidän silloinen saksalainen kilpailija, nykyiset hyvät ystävät nimeltä Matrix 42 lähestyi meitä ja syntyi sitten yrityskauppa. Effectehän oli silloin pörssilistattu. Effecte ostettiin ulos sitten pörssistä ja yhdistettiin nämä 2 yritystä, Matrix 42 ja Effecte, sitten yhdeksi yritykseksi, jota kutsutaan nimellä uusi Matrix 42. Ja siinä prosessissa omistajat tykkäsivät meidän tarinasta ja ajatuksesta, että rakennetaan tämmöinen vahva eurooppalainen toimija tässä palveluhallinnan skenessä, ja pyysivät minua toimimaan sitten uuden kokonaisuuden toimitusjohtajana, ja sitten tietysti koko Effect-tiimi tuli mukana, ja
kaikki edelleen tässä sitten kokonaisuudessa. Me ollaan nyt vaan isompia kuin ennen. Meitä on noin 600 henkeä. Toimitaan 11 Euroopan maassa. Eilen illalla käytiin keskustelua, onko Kuopio maa. Ehkä tuossa Lasse voi myöhemmin kommentoida, onko näin. Mutta 11 maassa toimitaan ja meillä on laaja Euroopan kattava partneriverkosto ja pitkä historia tällä alalla. Ja tässä oli hyvin yksinkertainen logiikka tässä yhdistämisessä. Uskottiin, että kun laitetaan 2 jo sinällään vahvaa toimia yhteen, niin saadaan 1 vieläkin vahvempi ja uskottavampi toimija, joka sitten pystyy pitkällä aikavälillä investoimaan, kasvamaan ja tarjoamaan markkinassa aidon eurooppalaisen vaihtoehdon palveluhallinnan alalla. No, tämä on mitä Matrix 4.2 me tehdään. Ja tuossa tosiaan teille, jos et ole seurannut ihan mitä tapahtumia, niin luotiin nyt tämmöinen yhteys siihen, mikä se oli tämä efekti ja mikä on Matrix 4.2, eli nykyään yhtä firmaa ollaan. Nyt minulla onkin sitten ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi meidän tämän päivän panelistit. Eli tervetuloa Lasse Koskivuori, Istekin toimitusjohtaja. Kätellään nyt virallisesti. Kiitos, kiva olla mukana. Tervetuloa. Ja sitten otetaan Risto seuraavaksi, eli A-insinöörien tietohallintojohtaja. Tervetuloa. Ja sitten vielä Santeri, kollegani Matrixilta, meidän tuotejohtaja. Ja katsotaan, miten me sitten organisoidutaan. Taidaan mennä tänne ja laitetaan sitten keskustelu käyntiin vaikkapa pienellä esittelykierroksella. Haluatko sä, Risto, aloittaa? Joo, mielellään. Tosiaan mun nimi on Risto Tuleheimo ja toimin A-insinöörit tämmöisessä konsulttiyrityksessä tietohallintojohtajana ja meillä on 1400 henkilöä töissä tuossa yrityksessä ja tehdään 130 miljoonaa euron liikevaihtoa. Ehkä oleellista tässä ollaan havaitaan on se, että ei olla urakoitsija, eli tehdään siis aika monialaisesti erilaista konsulttityötä niin rakentamisen ympäristön parissa. Ja sieltä mainittakaan on vaikka tämmöisiä niin yhdyskuntarakenteita tai talosuunnittelua tai arkkitehtisuunnittelua ja niin edelleen. Tällä. Ja Efektin kanssa ollaan tosiaan oltu, Matrix 5 vuotta yhteistyötä tehty ja ITSM:n parissa erityisesti ja identiteettihallinnan ratkaisujen kanssa. Hyvin on mennyt. Loistavaa, kiitos. Lasse. Joo, tervehdys kaikille, Koskivuoren Lasse ja yhtiö on Istekki Oy, pääkonttori Kuopiossa ja niin kuin Niilo tuossa arvuutteli, niin Kuopiohan on maa. Sieltä löytyy muun muassa maailman napa Kuopion torilta. Istekki on ICT-yritys, mutta tehdään myös terveydenhuollon teknologiaa ja meillä on asiakkaana julkisyhteisö ja pääasiakkaana on hyvinvointialueet, eli tehdään tosi kriittistä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelua ja tietosuoja- ja tietoturva-asiat on meille erittäin tärkeitä ja myös tiedon sijainti on meille erittäin tärkeä asia, että missä se tieto sijaitsee. Yhtiö, niin meillä on vähän reilu 1413 henkeä, tarkistin juuri tänä päivänä ja semmoista 260 miljoonaa on liikevaihtotaso, mitä tehdään. Loistavaa, kiitos. Santeri. No niin, joo, huomenta kaikille. Ja mun nimi on Santeri Jussila, Matrixilla tuotejohtaja. Nyt vastaan tässä Matrixin johtoryhmässä tuoteportfoliosta ja strategiasta. Ja, ehkä sen verran johdantona tämän päivän aiheeseen, että sanot tuohon niin Niilon alustuksen lisäksi, että tässä vielä niin henkilökohtaisena missiona näyttää, että täällä Euroopassa osataan ja pystytään rakentamaan ihan yhtä hyvää ohjelmistoa kuin muualla maailmassa. Ja tästä sitten enemmän tässä webinaarin aikana. No niin, kiitos Santeri. Tuo onkin ehkä hyvä aasinsilta aloittaa heti tämmöisellä tiukalla kysymyksellä, että miten te näette, mikä merkitys tämmöisellä digitaalisella suvereniteetilla Euroopalle on? Että onko se tärkeää, Lasse? Kyllä se on tärkeää. Niin kuin sanoin, niin tietysti meidän toimialalla se on vielä niin kuin erittäin tärkeää, että missä se tieto on ja tietoturva, tietosuoja kaiken kaikkiaan. Ja kyllä mä näen, että niin kun Euroopan pitää ryhdistäytyä. Että nuo luvut, mitä näytit tuossa alussa, niin kuin eilen illalla sanoin, niin yllätyin. Että miten se Jenkkilä jyrää siellä ja Eurooppa ei ole sillä tasolla, missä pitäisi olla.
Joo, kyllä itse sanoisin, että se on kyllä tämmöinen huoltovarmuuskriittinen asia erityisesti, että kyllä on syytä olla eurooppalaisia vaihtoehtoja, suomalaisia vaihtoehtoja ja myös tämmöinen markkinatalouden asia, että on hyvä, että on kilpailua myös. Eli että saadaan kustannustehokkaasti hyviä ratkaisuja tarjolle, niin on erittäin hyvä, että on paljon vaihtoehtoja. Tuossa onkin kaksi mielenkiintoista kulmaa. Nyt kun vaihtui toi, niin tehdään nopea vielä tekniikka-tsekki, että kun on toi vaalea taustakuva, niin näkyykö, onko valaistus ihan ok? No niin, tulee peukot tekkitiimiltä, niin hyvä homma. Niin mainitsin kaksi mielenkiintoista näkökulmaa, eli toisaalta huoltovarmuus ja sitten toisaalta tämä niin kuin kilpailun varmistaminen. Niin haluatko yhtään kertoa lisää? No ainakin tämä hyvin, mä vähän aasisillan kautta lähden tätä liikkeelle, eli jos ajatellaan niissä kaksi direktiiviä yleisesti ottaen, niin mun mielestä siellä on yksi sellainen tosi mielenkiintoinen asia, mikä nousee esille, on toimittajahallinta. Ja jos ajatellaan niin kuin Suomessa toimittajahallintaa ja siihen on, tähän lakiin on, tai kyberturvallisuuslakiin on liitetty nyt sitten näihin keskeisiksi toimialoiksi kaikki huoltovarmuuskriittiset toimijat. No okei, me esimerkiksi yrityksenä kuuluta niihin, mutta käytännössä ne meidän tilaajat jalkauttaa tai pakottaa meidät toimimaan niiden vaatimusten mukaisesti. Ja me joudumme pakottamaan alihankkijoita toimimaan niiden vaatimusten mukaiseksi. Eli tämmöinen verkostovaikutus syntyy, joka johtaa siihen, että käytännössä ne tilaajat edellyttävät, että käytämme eurooppalaista vaihtoehtoa, joka on huoltovarma. Mehän kuulumme tähän huoltovarmuuskriittiseen, eli istekin kuuluu siihen perheeseen. Ja niin kuin ehkä vielä siitä, että Euroopassa on oma lainsäädäntö, niin sitäkin vastaan pitäisi olla sitä sovellus, niin kuin softa-osaamista, koska se sama lainsäädäntö, mikä on Jenkeissä, niin ei samoilla elementeillä ei täällä toimita. Että täällä pitää kehittää niin kuin eurooppalaisia ohjelmistoja. Ja Santeri. Joo, täsmälleen samaa mieltä. Ehkä lisäisin sitten tuohon vielä, jos ajatellaan tälleen sitä kysymystä, että mitä muita syitä on, että minkä takia eurooppalaisille asiakkaille on tärkeää, että on eurooppalaisia vaihtoehtoja, niin se lisätä, että yksi myös ihan tällainen asiakaspalveluun ja käyttöön liittyvä ihmiskontakti, että sitä kyllä kuulee todella paljon sitä turhautumista isojen yritysohjelmistojen suhteen, että asiakaspalvelun kanssa on vähän vaikeaa saati, onko ikinä mahdollista keskustella niiden ihmisten kanssa, jotka siitä ohjelmistosta vastaa, eli tällainen tavallaan niin kuin läheisyys tässä auttaa siihen. Toisena ehkä tämä eurooppalainen arvopohja myös sitten ohjaa vähän, kuinka sitä ohjelmistoa rakennetaan, että tiettyihin näihin lainsäädäntöihin ja muihin suhtaudutaan ehkä eri lailla, kun ollaan eurooppalaisesta arvopohjasta. Ja sitten kolmantena ehkä tuohon sun alustuksen, niin kyllä tämä Euroopan tavallaan niin kuin tulevaisuus ja talous vaatii sitä, että näitä digitaalisia alustoja, koska sieltä se lisäarvo tulee myös talouteen. Se ekosysteemi kasvaa, että jos me ei itse sitä tehdä investoida, niin sitten tässä voidaan vaan niin seurata ja valittaa, että myös sitä kautta on myös hyvin tärkeää, että me satsataan tähän. Tuossa ei ole pitkä aika sitten, se oli viime viikolla, oli tietysti tämä tärkeä webinaario mielessä ja sitten lukasin uutisia ja sieltä poimin tämmöisen, tämä on nyt STT-uutisista suora lainaus, kiinnostaa teidän kommentit, oli, että Microsoft katkaisi kansainvälisen rikostuomioistuimen eli tämän ICCn pääsyyttäjän ja hänen henkilökunnan pääsyn Microsoftin palveluihin mukaan lukien sähköposti. Ja tämä ilmeisesti tapahtui sen takia, että Yhdysvallan hallinto on asettanut jonkun pakotteen tätä kansainvälistä rikostuomioistuinta vastaan ja sitten sen johdosta katkaistiin sähköpostit. Niin mitäs ajatuksia tämä herättää? Se kuulostaa hyvin mielivaltaiselta toiminnalta ja tietysti, että vähän se luo semmoisen niin kuin varjon, että tavallaan yksi valtion päämies voi päättää yhtäkkiä, että nyt ei voi käyttää vaikka mailaatikkoa, että se voi koskea ketä tahansa, niin on kyllä synkkää. Ehkä tottunut kuulemaan sitä eri maiden yhteydessä, eli ehkä Kiina-Venäjä suunnasta, mutta en kyllä olisi uskonut, että Amerikasta tämmöistä tulee. Ja tämä hyvin osoittaa vähän sitä, mitä sanoit, että arvopohjaa ja muuta. Että ja yksi syy huoltovarmuuden näkövinkkelistä, että Euroopassa pitäisi olla enemmän tätä. Ja se on minusta aika niin kuin hämmästyttävä uutinen, ja siis
kaikki, jotka ei tiedä, niin mähän olen itse ollut Microsoftilla töissä aikanaan. Mukaan lukee useamman vuoden siellä pääkonttorilla Redmondissa, hieno yhtiö monessa mielessä, mutta tietysti tämä oli vähän yllättävä uutinen ainakin omasta näkökulmasta. Monesti heitetään tämmöinen kommentti, että Eurooppa on suurvalta ainakin regulaatiossa. Tuossa tuli jo muutamia näitä lyhenteitä, niissä 2 taidettiin mainita, ja sitten on muuta DORAa finanssialalla ja GDPR, ja sitten on tämä AI Act, onko se nyt sitten tekoälysääntely, tai miten sitä kutsutaan suomeksi, niin mitä ajatuksia tämä sääntelyteema herättää, että onko se hyvä vai huono, että meillä on tätä sääntelyä Euroopassa? No itse ainakin näen, että se on niinku hyvä asia siis lähtökohtaisesti, että nyt tässä on tekoälyn saralla esimerkiksi niin aika lailla arvotaan aika paljon, että miten toimitaan. Toki niin kuin esimerkiksi tässä meidän kiinteistörakennusalalla on tehty yhteisiä pelisääntöjä siitä, että mitä tekoälyä hyödynnettäisiin rakennusalalla yleisesti, mutta eihän se ole laki silti. Se on käytännössä suositus ja vähän ohjaa ehkä tekemistä, mutta viime kädessä niin kyllä se EU-lainsäädäntö sitten kyllä kuitenkin niin kuin johtaa niin kuin pakottavaan toimintaan, mikä on positiivista. Mm. Kyllä niin samaa mieltä, että hyvä asia se on, mutta siinä on raja tulee vastaan. Eli tässä on niin kuin myös se kilpailu otettava huomioon, että Jenkeissä selkeästi ollaan löyhemmin liikenteessä, ja sitten kun mennään tuonne itäänpäin, niin siellä ollaan vielä löyhemmin. Ja siellä tuntuu syntyvän nopeammin innovaatioita, ja siellä kokeillaan rohkeammin asioita. Että jos Euroopassa mennään liian tiukkaan säätelyyn, niin se voi johtaa siihen, että meidän kilpailukyky häviää. Ja silloin voi tapahtua sitä, että tapahtuu liikehdintää sitten pois Euroopasta jonkun osaamisen osalta tai joidenkin yhtiöiden osalta, niin se pitäisi koko ajan pitää huoli. Ja ehkä se ketteryys, eli Euroopassa pitäisi vähän nopeammin liikkua näissä säätelyasioissa, ei rakentaa niitä vuosikausia, koska maailma etenee tänä päivänä niin nopeasti, että vuosi on aika pitkä aika. Joo. Joo, kyllä sä oot hyvin paljon samaa mieltä, että varmaan se on siinä, jos se totuus on siinä keskellä, että ei mikään villilänsi, mutta ei myöskään tämmöinen, että kaikki tekeminen on niin kuin ylöteksiin säädelty. Ja niin kuin Risto sanoit, niissä tavallaan se, niin semmoisessa fiksussa ohjaamisessa on hyviä puolia, että jos vaikka sitä tekoäly säädöstöä miettii, niin sehän tietyllä lailla myös ohjaa sitä asiakkaita tai organisaatioita, jotka käyttää tekoälyä miettimään, että mitkä tässä voi olla semmoisia mahdollisia riskejä, jotka on ihan todellisia tänä päivänä. Että sitä kautta se sellainen niin kuin herättelyaspekti on niissä myös ihan tarpeen, koska monelle voi olla nämä tekoälyn riskit aika tuntemattomia myös ennen kuin ne sitten kolahtaa. Totta. Ja tuo myös, mitä tuossa mainitsit, nämä verkostovaikutukset on mielenkiintoinen, että sitten vaikka sanotaan tämä DORA sinä-alan sääntely ei välttämättä koske jokaista firmaa, mutta sitten kun on osana näitä alihankintaketjuja, niin se koskeekin erittäin isoa osaa. Ja mä olin tuossa muutama viikko sitten, sain olla mukana WithSecuren toinen eurooppalainen toimija. He tietysti tietoturva-alueella sitten vastaavassa webinaarissa, missä just puhuttiin siitä, kuinka se sitten loppujen lopuksi kattaa aika lailla erittäin ison osan taloudesta. Mutta hei, Santeri, sä mainitsit tekoälyn. Puhutaan tekoälystä. Se on tietysti aihe, joka on paljon esillä. Ja millä tavalla, meillä on tuossa kalvollakin lukee, että uhka tai mahdollisuus, niin siinä on varmaan molempia. Niin mä heitän nyt tähän alkuun tämmöisen vähän provokatiivisen kommentin, minkä kuitenkin aina välillä kuulee. Ja ehkä sä voit, Santeri, siihen ekana kommentoida. Joskus kuulee sanottavan, että joku paras tekoäly kuitenkin tulee sitten Amerikasta ja Kiinasta, niin että ei niin kuin Euroopalla ole saumaa tässä. Niin miten sä vastaat tähän? No kyllä mä uskon ja myös näen, että Euroopalla on se hyvinkin saumaa. Että ehkä siinä vähän miettiä sitä kontekstia, että tietyllä lailla tekoäly on jo kaikkialla ja sitä käytetään niin kuin halki yhteiskunnan, mutta sitten taas kun vähän niin kuin aina porautuu
niin muun muassa tässä niin kuin yritysohjelmistokentässä, vaikka palveluhallinnon kentässä, jos katsotaan niin kuin eurooppalaisia organisaatioita, niin siis noin 20-30% on vasta oikeasti ottanut käyttöön niin kuin ihan sinne tuotantoprosesseihin. Se herättää tietysti kysymyksestä, miksi näin on. Ja yksi syy siihen on, että monet eurooppalaiset päätöksentekijät, mihin tässäkin jo vähän viitattiin, niin on aika huolissaan siitä, että miten se tekoäly oikeasti toimii ja mitä sille datalle tapahtuu. Ja tämä on tavallaan mun mielestä se Euroopan mahdollisuus tuoda tämmöinen niin kuin vastuullinen ja läpinäkyvä tekoäly. Se paradigmahan on vähän ollut tämmöinen, että innovoidaan niin kuin kaikilla kustannuksilla, että siitä monelle tulee vähän fiilis, että nyt ne ryövää mun dataan. Tässä niin kuin henkilökohtaisessa palvelussahan me ollaan totuttu siihen, että ei se vaihtaa, että mä annan datan tuonne vaan, että saan sitä palvelua vastaan ja mä oon niin kuin valmis siihen, mutta tietysti yrityskontekstissa on vähän eri, kun yritysdatan arvo on täysin eri luokka, että yritykset ei voi tehdä valtaosin sitä, että annetaan se data vaan jonnekin ja ei me välitetä, kunhan saadaan se innovaatio takaisin. Tämä balanssi pitää löytää. Mun mielestä tässä tavallaan niin kuin Euroopalla on pelin paikka, että me pystytään tuomaan semmoinen niin kuin se balanssi siitä, että meillä on niin kuin kärki-innovaatiota, mutta myös me tehdään sen niin, että on läpinäkyvyyttä ja käyttäjällä niin kuin vaihtoehtoja, miten sitä tekoälyä käytetään. Miten, Lasse, te olette iso julkisen sektorin toimija, kosketatte paljon terveydenhuollon asioita ja näin poispäin. Niin miten teillä ajatellaan tekoälystä? Hyvä kysymys, tuo uhka vai mahdollisuus, ja tämä riski on ehkä se, että se on riskienhallintaa. Eli meillä niin kuin tuottavuus on tällä hetkellä semmoinen ykkösteema, eli meidän asiakkaat, hyvinvointialueet, siellä on mittavia alijäämiä, me pyritään auttamaan heidän toiminnan kehittämistä, heidän toiminnan tehokkuutta ja sitä kautta saada niin kuin yhteiskuntaan säästöjä. Niin tekoäly on yksi semmoinen ihan selkeä elementti, joka sinne tuodaan, ja niin kuin eilen tuossa vähän keskusteltiin, niin se ei aina ole näkyvää se tekoäly. Että se voi tapahtua konepelin alla ja se voi tapahtua fiksusti opettaen, kuitenkin huomioiden nämä riskitekijät, että tieto ei pääse karkaamaan eikä muuta. Mutta pyritään hyödyntämään sekä niin kuin siellä asiakkaiden ja oman toiminnan niin kuin ytimessä, mutta ehkä niin kuin toi sosiaali- ja terveydenhuolto on alana sellainen, että siellä ei pääse ihan harjoittelemaan, siellä on vähän regulointia, vähän tiukempaa kuin jossain muualla, niin ehkä siellä mennään siellä hallinnon puolella enemmän, eli löydetään niitä paikkoja, missä se hyödyntää. Ja kyllä mä näen, että erittäin tärkeää, että löytyy niin kuin se eurooppalainen vaihtoehto tähänkin tekoälyyn, koska siellä se lainsäädäntö on niin erilainen tuolla muualla maailmassa, niin ei oteta huomioon. Että esimerkiksi joku ChatGPT, niin siellä taitaa ehdoissa lukea, että kaikki mitä syötät on heidän omaisuutta. Niin syötätkö sinä sinne yrityssalaisuuksia, niin todennäköisesti et. Että kyllä meilläkin on tosi tärkeä ja me ollaan kuvattu yhtiönä, että miten meidän henkilökunta saa esimerkiksi käyttää tekoälyä tosi tarkkaan. Joo, lähdetään vähän tässä rakennusalasta toimialana, niin rakennusalahan on tyypillisesti tämmöinen hyvin epätehokas toimija, ja se hukan määrä, mikä rakennusprojektissa syntyy, niin on ihan valtava, ja tästä aika loogisesti vetää johtopäätökset, että meilläkin tietysti tuottavuus on aika lailla se keskiössä oleva asia, ja on tosiaan näin, että tekoälyä löytyy ja tekoälyohjelmaa, ja siihen oikein niin kuin ihan investoidaan ihan kunnolla, mutta täytyy myös huomioida se, että se digistä tuottavuutta, tämmöinen teema-alue, niin ei se ole vain tekoälyä, vaan se tekoäly on niin kuin työkalu siinä toki hyvin merkittävä, että ihan perinteisellä automaatiollakin niin kuin saadaan hyviä tuloksia aikaiseksi. Ehkä sellainen asia, mikä meitä kiinnostaa kovasti, on se, että me ei oikein tässä vaiheessa ainakaan uskota semmoiseen niin kuin kaikkivoipaiseen tekoälyyn. Eli että kyllä se saattaa tätä kirja-alaa yleisesti, niin ei tuommoiset nykyiset kielimallit, mitä maailmassa saa ihan tuosta internetistä vaan haettua, niin ei ne pysty pureutumaan tai ratkaisemaan meidän rakentamiseen liittyviä ongelmia, vaan pitäisi olla tämmöisiä niin kuin keskitettyjä ratkaisuja niin kuin fokusoituihin alueisiin. Ja näyttää siltä, että se on se tie ja semmoiseen myös pyritään näissä meidän omissa työpaketeissa. Että oli tärkeä huomio se, että tekoälyn lisäksi myös niin automaatio, RPA ja muuta, niin yhdistelmä kyllä siitä niin on se tuottava. Yksi tämmöinen kommentti, mikä mä oon kuullut tai lukenut viime aikoina, että innovointi tekoälyn saralla on siirtymässä sieltä malleista enemmän siihen sovelluskerrokseen ja käyttötapauksiin.
Onko siellä tähän mitään kommentteja? Joo. Siis kielimallien maturiteettihan on tosi korkea tänä päivänä ja niitä voi tavallaan sellaisena ottaa hyvin käyttöön ja sitten on enää vaan tavallaan niin kuin, on juuri näin, eli olisi hyvä löytää se hyvä käyttötapaus, mihin sitä sovelletaan. Ja vahvistan kyllä tämän näkemyksen, kun lähdetään sinne. Näin se käyttää olemaan. Kyllä, se myös liittyy ehkä vähän tuohon, mitä Lassikin sanoi, että tietyllä lailla se tekoäly saadaan kytkettyä siihen muuhun automaatioon. Ja oli minusta, että siitä syntyy sitten sitä lisäarvoa. Ja siinä on varmaan niin kuin monta tekijää, että yksi on ihan tämä niin kuin käytettävyys, että monesti esimerkiksi toisteisessa työssä, jos meitä vaikka meidän toimialan rakennetaan tukijärjestelmiä, IT-tukia ja muuhun niin kuin tukifunktioille, niin se työ on monesti aika toisteista, että tehdään niin kuin samantyylisiä juttuja, niin siinä tavallaan niin kuin pienet marginaalit ja tavallaan se niin kuin käytettävyys ja kuinka helppoa se on, niin sillä on iso merkitys, että se suhteessa siihen, että optimoidaan sitä tekoälymallia niin kuin viimeiseen pilkkuun versus, että optimoidaan sitä käytettävyyttä, niin siinä selvästi niin kuin kyllä se käytettävyydellä alkaa olla suurempi merkitys. Ja toinen on sitten se että se kytkeminen automaatioon, että se, niin kuin se tekoälymallin tavallaan niin kuin tuottama asia sitten saadaan myös niin kuin sille tehtyä toimenpiteitä ja se sitten taas liittyy niin kuin näihin yrityksen prosesseihin ja työn kulkuihin, että kun nämä kaksi maailmaa saadaan yhdistettyä, niin sieltä tulee just sitten sitä isompaa sitten vipua myös. Ja kyllä se ehkä on sitä, että niin kuin meilläkin henkilökunnan se kulttuuri pitää olla sellainen, että on sitä kokeilumahdollisuutta. Meillä on esimerkiksi AI Lab perustettu semmoinen yksikkö, joka etsii ja tutkii näitä asioita, mutta se menee lähemmäksi koko ajan käyttäjää, eli niitä käyttötapauksia, niin niitä ei löydetä siellä kammiossa, vaan ne löydetään aika lähellä sitten sitä toimintaa. Siellä pitää olla sitä älykkyyttä sitten ihmisillä oivaltaa, että hei, tässä voisi hyödyntää fiksumia ja tässä voisi hyödyntää fiksumia. Kyllä. Ja toi itse todella hyvä pointti, jos mä vielä tuohon sen verran kanssa jatkan, että yksi tavallaan niin kuin, just tätä niin kuin oppia vasten tämmöinen ehkä niin kuin ajatusmallin muutos, mikä mekin tuossa joku aika sitten tehtiin, että me päädyttiin siihen, että me halutaan antaa myös vähän niin kuin työkaluja sinne asiakkaalle tehdä itse ja innovoida. Koska se tavallaan ne mahdollisuudet on aika runsaita ja se, että pystytäänkö me täällä meidän kammiossa keksimään kaikki on ehkä illuusio, kun taas sitten jos voidaan antaa sitten työkaluja ja turvallinen ympäristö sille datalle ja sille asiakkaan niin kuin omalle tarpeelle ja innovoidalle, niin siinä voi olla hyvinkin tämmöinen kanssa yksi tekijä, joka sitten nostaa sitten sitä käyttöä. Niin, on aika mielenkiintoinen pointti, että jos ajatellaan ylipäätään palveluhallinnan työkaluja, niin näiden alustojen vahvuus on ollut tämmöinen konfiguroitavuus ja laajennettavuus, että ottaa ensin käyttöön, mutta sitten voi tehdä hyvin monenlaisia prosesseja ja asioita siellä, niin onko tässä nyt tavallaan kyse siitä, että tuodaan tämä sama joustavuus tekoälyn aikakaudelle? Joo, kyllä hyvin pitkälti sama, että vaikka tässä palveluhallinnassa varmaan niin valtaosalla asiakkaita on niin paljon samanlaisuutta ja ITIL-maailmaan kun liitytään, niin kyllähän siellä niin kuin yhtäläisyyksiä on, mutta realismia myös se, että eri toimialoilla on kyllä sitten niin kuin erilaisia vaatimuksia, niin kuin tietoa, ympärillä olevat järjestelmät prosesseissa on eroja, että sitten se asiakasorganisaatiossa se joustavuuden niin kuin tuominen siihen on ollut aina tärkeää. Ja nyt jos se sama voidaan tuoda tekoälyyn, niin kyllä siinä niin kuin tavallaan se konteksti löytyy sitä kautta. No tuossa ehkä toi on hyvä sitten asiasilta seuraavaan, mutta hyvin lähellä olevaan aiheeseen, että vaikka on näitä erilaisia muutoksia, nyt on maailman tasolla muutoksia, geopolitiikkaa ja tämä eurooppalaisuuden merkitys ehkä isompi kuin koskaan ennen. Ja tekoäly on muuttanut sitten teknologian näkökulmasta aika paljon asioita. Niin sitten samaan aikaan meiltä odotetaan tuloksia, meiltä odotetaan, että saadaan jotain aikaiseksi, eikä vaan ihmetellä maailman muutoksia ja filosofoida niistä, niin mä haluaisin kysyä Risto ensin sulta. AI-insinöörien tietohallintojohtajana. Minkälaisia tuloksia sulta odotetaan? No, kyllähän ne tietysti on, niin kuin, viitataan heti niin konsernin omaa strategiaa, jossa tämmöisiä digituottavuutta asioita on vahvasti esillä. Ja kyllä esimerkiksi vaikka IT-organisaatiossa, mitä tietysti tässä vedän, niin on niin kuin tämmöinen KPI-mittari kuin työajan säästö. Eli käytännössä meillä on annettu tämä otsikoksi ja sitten vapaa-valtaiset keinot löytää niin tapoja tehdä sitä.
Mutta se ei tarkoita sitä, että oltaisiin niinku henkilötyövuosia vähentämässä, vaan sitä, että tehdään työtä tehokkaammin. Eli se on niinku minuuttia per vuosi tyyliin on se mittari, arvosteluasteikko ja siitä vaan suorittamaan. Kyllä se näkyy ihan kaikesta tekemistä. Oli tämmöinen vanha viisaus, että sitä saa mitä mittaa, niin toi kuulostaa aika järkevältä. Niin, kyllä. Miten sitten, Lasse, mitä Istekin omistajat odottaa sulta ja tiimiltä? Kuinka ollakaan tuottavuutta, eli niin kuin 90% suurin piirtein meidän liikevaihdosta tulee niin kuin hyvinvointialueesta tai niille tukipalveluja tekevistä yhtiöistä, niin siellä se taloustilanne on mikä on, ja veronmaksajanakin on huolissaan siinä, että mihin se raha riittää tulevina vuosina, niin kyllä me haetaan sitä tehokkuutta, ja se ei ole pelkästään euromääräistä tehokkuutta, vaan työn mielekkyyttä, työn joustavuutta, uusia tapoja tehdä, ja niin kun me ollaan niin lähellä meidän asiakasorganisaatioita, koska ne omistaa meitä, niin me päästään paljon syvemmälle katsomaan heidän prosesseja, heidän toimintatapoja, ja meillä on yksiköt, jotka sitten auttaa heitä havaitsemaan niitä paikkoja, missä näitä voisi tehdä näitä tehokkuustoimia. Ja kun sanoit, että rakennusalalla on ehkä jonkunnäköistä pientä tyhjäkäyntiä siellä, hyvin pientä, niin voi olla, että tuolla sosiaali- ja terveydenhuollossakin on jotakin pientä tyhjäkäyntiä, niin kyllä me pyritään niitä löytämään, koska se on sun hukkaan heitettyä aikaa ja rahaa, mikä sinne menee. Eli ja ehkä se työn mielekkyys on aika tärkeä myös, että ei tekoälyllä ei ole tarkoitus ahistaa ja teettää enemmän, vaan että saadaan aikaisiksi oikeita asioita sillä samalla porukalla. Ja varmaan laadukkaammin myös. Laadukkaammin, joo. Ja automatisointi on siis käytännössä siis vakioi tuloksia. Ja tyypillisesti halutaan vakioida niin parempia tuloksia. Kyllä, ja laatu on, joo. Ja niin kuin kaikki tietää sen, että Suomessa väestö ikääntyy ja sitten taas niin kuin hoitaja, lääkäri määrä supistuu, niin sillä vähemmällä määrällä pitää saada enemmän aikaisiksi tulevina vuosina. Sitä meitä odotetaan. Just työn mielekkyys ja ehkä voisi sanoa työntekijäkokemus ja asiakaskokemus tuntuu tulevan aika paljon esille kanssa, kun jutellaan eri organisaatioiden kanssa, että tyypillisiä 3 asiaa, mitä meiltä pyydetään, että hei, voisitteko auttaa näissä, että on tämä tuottavuus, minkä mainitsitte, sitten on tämä työntekijä ja asiakaskokemus, sen nostaminen ja sitten mielellään kaikki tämä pienemmillä kustannuksilla kuin ennen. Tällainen tietytyyppinen pyhä kolminaisuus, joka varmaan pitää paikkansa edelleen muutosten keskelläkin. Miten sitten käytännössä, kun on puhuttu, palveluhallinta on lähtenyt IT-prosessien automatisoinnista ja sujuvoittamisesta ja sitten kuitenkin näitä prosesseja ja työkaluja hyödynnetään enemmän ja enemmän myös IT:n ulkopuolella, niin pystyttekö te kertomaan jotain esimerkkejä, miten teidän organisaatioissa tätä tehdään tänä päivänä? No varmaan semmoinen ihan, niin kuin, hyvin. Siis tämä IT-tapa toimia, tai IT-tapa toimia kautta, mitä tässä mainitsin näistä palvelun työkaluista, niin kyllähän se, niin kuin, ainakin meidän tapauksessa nyt on mennyt niin, että esimerkiksi kaikki konsernipalvelun tukifunktiot, niin on vähän niin kuin matkinut ja pyrkii noudattelemaan näitä samoja toimintatapoja, koska ne nyt on vaan niin kuin toimivia, ja sitten ne tuotteet, ne käytetään, on toimivia siihen heidänkin palvelutuotantoonsa. Jos mietitte IT-palvelusta taloushallinnon niin kuin tukifunktioita, niin kyllähän ne niin kuin tavallaan niitä päätehtävän palvella asiakasta, eikä sitä nimenomaan henkilökuntaa niillä omilla sektoreilla. Niin se on niin kuin selvä esimerkki. Ja sitten taas kun mennään niin kuin liiketoiminnan puolelle, niin kyllähän siellä taas on nähtävissä se, että esimerkiksi näitä digipalveluita, kun nykyään kovasti halutaan niin kuin myydä meidänkin palveluiden, näitä perinteisten rakentamisen palveluiden ohella, niin siellä kuinka ollakaan näkyy myös palveluhallinta, koska jos me tarvitaan joku sovellus sille käyttöön, niin siihen tarvitaankin tukipalveluita ja edelleen, niin sehän toimii ihan hienosti näillä meidän olemassa olevilla systeemeillä sitten. Eli käytännössä on tavallaan samantyyppinen prosessi ylätasolla kyseessä, joku, joka tarvitsee palvelua tai tukea, ja sitten on toinen tiimi, jotka sitä toimittaa, ja välissä on sitten vähän teknologiaa, joka pitää kirjaa asioista ja ehkä automatisoi ja mahdollistaa itsepalvelua tiettyyn pisteeseen asti. Kyllä. Joo. Ja niin kuin eilenkin juteltiin vähän, niin Istikillä aika laajasti käytetään, nyt pitää harjoitella Matrix 4.2 käyttöä. Me puhutaan vielä efektistä sisäisesti tosi vahvasti, ja niin
se on, käyttö on levinnyt, eli niin kuin sanoit, niin myös hallinnon käyttöön ja kaikki semmoista, missä todetaan, että hei, tämmöinen työnkulku olisi hyvä olla olemassa ja niin poispäin, niin se toimii tosi hyvin. Ja ehkä siinä on vielä niin kuin yhtiön sisäisesti hyvä, että se käyttöliittymä, siitä samasta käyttöliittymästä päästään eri asioihin. Se on tuttu kaikille ja tiedetään, että tästä mennään, täältä tehdään uuden työntekijän tikettiä tai jotain vastaavaa ja näin poispäin. Ja sen lisäksi me tehdään ja tuotetaan asiakkaalle palvelua vahvasti Matrixin avulla. Ja me ollaan liitetty yhteen, eli meillä on ekosysteemi, missä on meidän ja asiakkaiden järjestelmiä ajettu yhteen. Ja kun meillä on yhteisiä prosesseja, niin se menee saumattomasti läpi. Ja laatu, kustannustehokkuus, ei tarvitse tehdä moneen kertaan asioita, vaan ne ui sitten molempiin suuntiin. Ja myös he käyttää sitten muuhun käyttöönkin kuin IT-asioihin. Kyllä. Ja meillä vielä terveydenhuollon teknologia on, se ei ole IT, se on niitä piippaavia laitteita sairaalassa, niin myös siellä käytetään vahvasti tätä. Joo. Mikäs rooli näillä muilla palveluilla kuin pelkät IT-palvelut on Santeri sun suunnitelmissa? Joo, ja voisin ottaa vaikka tuohon vähän sitä kulmaa, että miten me toimitaan täällä niin kuin Matrixin sisällä, niin me myös käytetään meidän omaa järjestelmää laajalti niin kuin IT-ulkopuolelta. Meillä on niin kuin henkilöstöhallintaa, sopimuksia, riskihallintaa käytetään. Ja semmoista hyvää esimerkkiä, että miten tähän IT-ulkopuoliseen, niin nyt ollaan tuomassa niin kuin tekoälyä avuksi, että esim. Tämä HR-esimerkki on minusta hyvä, että meillä on kuitenkin niin kuin aika paljon kaikenlaisia, vaikka mikä iso firma ollaan, niin kuitenkin niin kuin alkaa olla jonkun verran kaikkea henkilöstöhallintaan liittyviä ohjeita ja säännöksiä ja muita, jotka on niin kuin kirjoitettu hyvin, kaikki löytyy sieltä intrasta, mutta tämä modernin diginatiivin käyttäjän niin kuin kyky etsiä ja löytää ja halu on niin kuin aika matala, niin sitten me ollaan niin kuin tuomassa siinä tämmöistä tavalla niin kuin tekoäly rajapintaa, että siltä datalta voi esittää kysymyksiä. Että jos on vaikka niin kuin, että uusi henkilö tulossa, no miten me nyt onboardataan tämä uusi henkilö, tai mikä tämä meidän autopolitiikka oli, tai mä oon linja-esihenkilö ja mä oon menossa haastattelemaan uutta henkilöä, että mitäs mun tässä kannattaisi kysyä ja miten tämä prosessi menee, niin mä voin vaan kysyä ja sitten se tekoäly tavallaan luo minulle vastauksen valmiiksi, jotenka mun ei tarvitse mennä etsimään sitä tietoa. Niin sun ei tarvitse mennä haastattelemaan sitä tekoälyä. No, se on sitten varmaan sitten mun toiveessa se seuraava esimerkki. Tämä unelmahan meillä on, että me tavallaan ulkoistamme itsemme tästä kokonaista kokonaan, että päästään eläkkeelle jonnekin rantakohteeseen, että tekoäly hoitaa tapaa. Ihan siinä ei vielä olla, mutta kuitenkin tätä kautta niin tuodaan sitten apua sinnekin. Ja tämä tietysti sitä tuohon alkuperäiseen kysymykseen, niin kyllä niin kuin markkinassa tämä palveluhallinta, niin kuin tavallaan vaikka se monesti kutsutaan niin kuin IT-palveluhallinta, niin kyllä se, niin kuin tavallaan se konteksti enemmän on, että katsotaan palveluhallintaa niin kuin yrityksen tukifunktioiden läpi. Ja tämä on myös meillä se, miten me identifioimme tämän ratkaisun ja strategian, että sitä me tässä rakennetaan. Meillä on tullut muutamia yleisökysymyksiä. Ja meillä muutenkin kello tikittää, ollaan menossa kohti tämän webinaarin loppua, mutta mä luulen, että me kerätään ottaa tässä 2 kysymystä vielä. Ja ensimmäinen kysymys, mihin olisi kiva kuulla kaikilta täältä lyhyet kommentit, että miten näette, mihin palvelunhallinta on kehittymässä tulevaisuudessa? Pieni kysymys. Aloitetaanko? Mä voin vain aloittaa ja sitten, jos minä jää pitkäksi, niin katkaskaan. No siis meillä tavallaan meidän visio lähtee siitä, että tässä on tämmöinen isompi paradigman muutos väistämättä tulossa. Tämä palveluhallinnan järjestelmä on ollut jo niin kuin hyvin menestyksekäs pitkään ja pohjaa tietyllä lailla tähän niin kuin ITIL-maailmaan ja tällaisen niin kuin perusautomaatioon, mutta kun sitä järjestelmää katsoo ja miettii, niin sehän on loppuviimein aika passiivinen. Se vaatii niitä herätteitä joko sieltä työntekijöiltä, loppukäyttäjiltä tai tukihenkilöiltä, ja se vaatii sitä niin kuin ihmisen työtä asioiden eteenpäin viemiseksi. Ja tämä, tavallaan kun maailma muuttuu monimutkaiseksi, niin herää kysymys, onko tämä niin kuin kestävä, että pitää koko ajan olla lisää ihmisiä, että tuottavuus kasvaa. Niin tässä uskotaan, että semmoinen iso paradigman muutos, että tämä järjestelmän täytyy muuttua paljon aktiivisemmaksi, että se alkaa itsenäisemmin tekemään asioita, muun muassa antamaan niin kuin, käyttäjille ehdotuksia, hei, huomioitko tämän, teetkö tämän, käyttöliittymät
nykyisellä on semmoista, että pitää itse kliksutellaan löytää, niin se käyttöliittymä paradigma muuttuu niin, että se käyttöliittymä alkaa ohjaamaan ja neuvomaan. Järjestelmät varmasti alkaa myös niin kun, tietyllä lailla ratkaisemaan asioita osittain itsenäisesti, ja sitten vaan niin kun, kertomaan ihmiselle, että näin tapahtuu. Eli sellainen niin kun, reaktiivinen maailma muuttuu enemmän proaktiiviseksi. Ja tässä keskiössähän tässä kaikesta tämä onnistuu on se data. Eli tämmöinen niin kuin dynaamisempi järjestelmä ei tule toimimaan, jollei ole dataa, josta sen johtopäätökset tehdään. Ja tämä liittyy hyvin tähän meidän tämän päivän aiheeseen, että se data tulee entistä tärkeämmäksi tässä palveluhallinnassa, jolloin sitten se kysymys myös, että sen datan arvo nousee ja kuinka sitä hallitaan, kuka sen omistaa, niin sen kysymyksen niin kuin oleellisuus tulee myös kasvamaan kyllä sitten tulevaisuudessa. No niin, siinä tuli. Suunta kuulosti hyvältä ja kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että se että käytettävyys olisi hyvä, niin kuin paranisi. Eli se perinteinen, että tehdään käyttöliittymiä ja pistetään 100 nappulaa, jos joku tarvii niitä käyttää, niin ei niin, vaan että aina oikeaan käyttötapaukseen tulisi se oikea näkymä. Kyllä. Ja ehkä vielä se, että niin kuin se niin kuin automaatio siinä, että niin kuin se järjestelmä osaisi itse tehdä määrättyjä asioita, ettei tarvitsisi niitä herätteitä, niin kuulostaa tosi hyvältä. Kyllä. Meilläkin niin kuin tällä hetkellä taitaa järjestelmässä olla niin kuin IT-näkövinkkelistä 100 000 työasemaa, niin sielläkin varmaan erilaisia käyttötapauksia ja muuta voisi olla, mitä voisi niin kuin keinoälyn avulla tehdä ja suositella, tehdä jotain analyysiä tai jotain muuta ja tunnistaa vikaantuvia laitteita ennen muuta automaattisesti. Niin semmoiseen ehdottomasti. Kyllä, juuri näin. Voisin sen verran kommentoida kanssa, että siis proaktiivisuus ehdottomasti kyllä, se on kaunista. Sitä pitäisi kuitenkin varoa, että niin kuin näille työntekijöille vaadittaisiin yhä enemmän nappien painalluksia tai tiedon syöttöä. Että jos ajatellaan nyt tämän päivän tietotyötä, niin, ja meidänkin tavallaan vaatimuksia itselle, mitä me olemme ihan itse tuottaneet tavallaan, että sun pitää niin kuin jotakin projektia tai liidiä hallita entistä tarkemmin, kirjoittaa enemmän asioita ylös koko ajan, niin sehän vaan lisää sitä niin kuin hukkaa siinä ihmisen työssä. Ja niin tällaista pitäisi saada niin kuin automatisoitua, tai datan syöttöä jo, että sinne kyllä panostaisi jotenkin. Todella hyviä pointteja, helppo allekirjoittaa. Täällä on nyt sitten viimeinen kysymys, jonka täältä nostan, semmoinen, että kaivataan jokaiselta niin kuin yhteenvetovinkit sitten kuulijoille ja yleisölle, että nyt koko tästä aihekokonaisuudesta vaan tämä Eurooppa-teema ja tekoäly ja sitten toisaalta tulosten aikaansaaminen käytännössä tässä palveluhallinnan kontekstissa. Ja mä ehkä vähän täydennän, että jos kysyjä sallii kysymystä sillä tavalla, että tehdään pieni jako, että mä ehdotan, että jos sä, Lasse, otat tämän Eurooppa- ja data-näkökulman siihen semmoinen timanttinen vinkki, ja vaikka Santeri, sä kommentoit tekoälypuolta, ja sitten taas Risto, että miten konkreettisia tuloksia voi saada aikaan palveluhallinnassa, niin Lasse, haluatko aloittaa? Sä tilasit timanttista, mutta nyt tulee varmaan jotain platinaista. ei ehkä timanttista. Edelleen korostan sitä, että niin se Euroopan pitää ryhdistäytyä ja meidän pitää yhdessä tehdä työtä sen eteen, että me luodaan tänne sellaiset olosuhteet, että täällä löytyy hyviä palveluita, datasijainnit on täällä ja huolehditaan huoltovarmuuden ja muun. Maailma ei ole ehkä niin vakaa kuin 10 vuotta sitten luultiin, niin huolehditaan, että huoltovarmuuden ja muun näkövinkkelistä, niin Euroopassa on kyky ratkaista näitä asioita. Kuvittelen tilanne, että kaapelit katkaistaan tuosta Atlantilta, niin miten Eurooppa pärjää? Niin haastan kyllä eurooppalaiset toimijat siihen, että tämän rakennetaan, ja Matrix on yksi toimija muiden joukossa, niin kiitos siitä. Joo, ja tekoälyn suhteen sanoisin, että vaikka tässä vähän näitä uhkakuvia ja riskejä on maalattu, niin silti kannattaa aloittaa ja kannattaa kokeilla. Mutta kun sitä tekee, niin kannattaa identifioida ja miettiä itselle, että mitkä on ne riskit ja mitkä on ne tavallaan tärkeät asiat sen puhtaasti sen niin kuin innovointiaspektin lisäksi, koska niitä vaihtoehtoja löytyy, että sitä tekoälyä pystyy tekemään usealla eri tavalla, että ei ole yhtä mallia maailmassa, jota pitää noudattaa, että siihen vaihtoehtoja on ja että kannattaa lähteä liikkeelle, ja mekin on niin kuin nähty, meillä on jo paljon asiakkaita
käyttää ja siellä niin kuin lisäarvoa tuottaa, mutta myös se koko prosessi, kun sitä käyttää, opetellaan, on arvokas sekä niin kuin asiakasorganisaatioille ja meille. Ja kun monesti sanon, että esimerkiksi nämä suuret kielimallit, niin ne on niin kuin mahdollisesti ehkä kompleksisin asia, mitä ihmiskunta on tähän mennessä tehnyt. Ja niiden kielimallien niin tekijätkään ei täsmälleen osaa selittää, että miten ne niin kuin toimii. Että siinä pitää olla tavallaan myös niin kuin kyky niin kuin, kokeilla ja kestää vähän virheitä, kun sitä tehdään. Mutta että sen ympärille, kun luo itselleen ne raamit, että missä data saa olla, miten sitä käytetään, niin kumminkin tekee sen turvaverkon, että ne riskit on hallittavissa. Ja siihen kyllä kannustan. Ja minulla oli se, että miten ratkaistaan tämä kaikki. No niin. Sä pääsit vetämään tämän kaiken nyt sitten yhteen takaisin konkretiaan. Aika paha. No tietysti tästä voi lähteä hyvin kliseistä, että johdon tuki tietysti, eli siitä se lähtee. Eli pitäisi olla uskallusta tehdä investointeja ja kokeilla asioita. Mutta ehkä tästä nyt omasta alasta, jos lähdetään hakemaan ratkaisuja, niin kyllä sanoisin, että tällaisia prosesseja, mitä ITIL vaikka edustaa meille, niin sehän on ihan täysin kopioitavissa moneen muuhunkin toimintaan. Eli tavallaan pitäisi niin kuin johdon näkeä niin kuin laajemmalti, että erilaiset muut palvelut organisaation sisällä voisi hyödyntää samanlaisia prosesseja ja niitä samoja työkalujakin, vaikka Efecten edessä on ITSM, eli IT Service Management alusta, niin se voi myös olla HR Management System, toiminnallinen järjestelmä ja näin edelleen. Eli kyllä täällä on paljon hyviä asioita tehty tällä puolella, joita voi suoraan kokea. Kiitoksia. Erittäin hyviä pointteja. Mulla oli taisi olla vielä yksi yhteenvetokalvo mulla. Saadaanko me sen näkyviin? Kiitoksia. Komppaan kyllä, mitä kaikki sanoitte ja keskusteltiin eurooppalaisten toimijoiden tärkeydestä. Me, niin kuin Lasse mainitsi, ollaan yksi, niitä on muita. Mutta tosi mielellään, jos jollain heräsi kiinnostus, niin keskustellaan lisää. Aika moni on ollut meihin viime kuukausina yhteydessä sellaisella asialla, että heillä on käytössä joku toinen järjestelmä ja ehkä jostain muualta teknologiaa ja olisi kiinnostuneita keskustelemaan sen vaihtamisesta ja mielellään tietysti autetaan tämmöisissä pohdinnoissa. Tekoälystä Santeri jo kommentoikin, että kannattaa kyllä varmasti aloittaa. Ja Risto puhuit sitten tästä konseptista, että käyttää näitä IT-ssä hyväksi havaittuja työkaluja myös enenevissä määrin muissakin yrityspalveluissa. Ja ehkä siellä päästään niihin tuottavuushyötyihin muuallakin kuin IT:n alueella. Me luvattiin jossain mainoksessa, että me arvotaan 2 lippua Susijengin Euroopan mestaruuspeliin Tampereella 3.9. Siellä on meillä aitio ja arvonta. Onko se suoritettu? Ei ilmeisesti vielä, mutta me suoritamme sen heti tämän jälkeen ja ilmoitamme sitten GDPR kunnioittaen sitten yksityisesti ilmoitamme 2 onnelliselle voittajalle. Ensinnäkin kiitokset arvopanelistit, erittäin hyviä pointteja ja keskusteluja. Kiitos, että käytitte tähän aikaa ja uskon, että myös yleisön puolella arvostettiin sitä ja kiitokset myös kaikille teille, jotka tänään osallistuitte tähän webinaariin tai ehkä kenties myöhemmin katsotte nauhoituksena. Mahtavaa avata kesäkausi tällä tavalla ja haluankin toivottaa teille kaikille aivan loistavaa kesää. Kiitoksia.